Marko Virtalo, mikä niissä rankkareissa oikein on, kun tulee, välillä tulee tolppia, väli menee sisään ja välillä tulee patjat eteen? No ei. Molari otti kiinni yritykset tänään, että, tota, no, niin, että ei ollut kyllä ehkä ihan parasta itseltä, mutta onneksi pitkä jätkä laittoi kaksi kertaa ja Hostikka hoisi sitten niitä rankkarit. Että. Onneksi näin päin. Niin juuri, mitäs muuten? Tämä tuntuu siltä, että tuon Lukon kanssa ei oikein päästä niin kuin 60 minuutin aikana, ei saada selvyyttä voittajasta. No joo, siltä se nyt vähän vaikuttaa, mutta onneksi pystytään näitä tota, no niin, harjaamaan kotiin näitä voittoja, että tota, nämä kasvattaa joukkuetta ja ihan erilainen esitys kuin tuolla Espoossa, että siellä vähän kontattiin, niin nyt nostettiin pää ja pelattiin hyvin. Joo, ei puhuta siitä Espoo-reissusta enää, unohdetaan se ihan tyysti, niin se on mennyttä ja ollutta ja otettiin siitä opiksi mitä on ja ainakin tänään tuntui siltä, että viisikot pelasivat hyvin tiiviinä, lähempänä toisiaan. Joo, kyllä me nyt tänään pelattiin yhdessä joukkueena, että tehtiin yhdessä hommia ja se näkyi tuolla kentällä, että päästiin niiden päähän ja ei menetetty keskialueella kiekkoja, niin päästiin sinne päähän pörräämään kiekon kanssa ja viemään niiltä energiaa pois ja vietiin painopiste sinne päähän, niin se on aina hyvä meille. Mutta te olette oikein niin kuin erikoistunut tällä kaudella tekemään näistä trillereitä näistä matseista. No näköjään, että kyllä nyt vähän näyttää siltä, mutta ainakin katsojille sitten koko rahaa edestä. Ja se on hyvä treeni ja playoffeja varten. Nimenomaan, silloin ne tiukat paikat on niin hyvä, että pystyy joukkoon venymään. Timo Salo, kuultiin ikäviä uutisia siitä, että käsi jouduttiin operoimaan uudestaan. Minkälaisia ovat olleet nämä vuorokaudet operaationin jälkeen? No, kieltämättä vähän lääkehöyryys on menty, mutta et nyt rupeaa vähän helpottamaan. Tässä sohvalla se on mennyt ekat päivät. Mikä oli syy tuohon operaatioon? Oliko niin, että se oli luutunut väärin vai oliko luutumisessa jotain muuta ongelmaa? No itse asiassa luu oli kokonaan sijoiltaan ja kaikki nivelsiteet jouduttiin silloin alun perin ompeleen yhteen, mutta ei saatu, luu ei pysynyt paikoillaan, vaikka kaikki tehtiin mitä voitiin, mutta nyt oli sitten vähän isompi operaatio, piti ilmeisesti vähän jännetirottaa sillä pistää luita yhteen, että ei semmoista haluta ihan heti ruveta tekemään nuoren miehen ranteeseen, mutta nyt ei ollut paljon vaihtoehtoja, niin nyt kävi näin. Eli sä jatkat sitten sakkokenraalina? Juu, niin paljon jatketaan, kun täällä pystytään hommia hoitaa vielä. No minkälainen oli sun fiilis nyt tästä rankkaritappiosta, tai voittolaukaus, maali, rankkari, mikä se nyt onkin? Niin, voitosta. Niin, no siis totta kai voiton jälkeen vähän fiilis, mutta oli ihan kieltämättä vähän, tuntui jotenkin hankalaa, ja tietenkin kun se maali ei saatu tehtyä ja Lukko meni johtoon, niin tuntui se, että vähän niin kuin aluksi ensin startti oli hankala ja muuta, mutta mun mielestä hienosti tultiin kuitenkin taas takaa niin kuin viimeksi Lukkopelissä, ja nämä kyllä kasvattaa joukkoja ihan varmaan. Maalivahti Ville Hostikka, se on nyt ensimmäinen virallinen otteluesiintyminen myöskin tehty. Oli rankkareissa mukana tuossa edellisessä Lukko-kamppailussa, mutta nyt on oikein kunnon peli takana. Minkälaista oli pelata tuolla HK Areena -kattilassa? Olihan se hienoa pelata, että niin edellistä pelistä onkin aikaa, että se oli syyskuun alussa joskus. Niin. Tätä varten sitä hommaa kuitenkin tehdään, että pelataan eikä istuta kuntopyöräselässä. Ja tänään nähtiin myöskin se, että TPS:llä ei tule olemaan mitään ongelmia maalivahtiosastolla. Attekin sai sen kaipaamansa huilahduksen, eli varmaan pitää vähän henkeä vetää. On tullut monta matsia ukolle perään, joten erittäin hieno esiintyminen ja odotetaan sulta samanlaisia kassisuorituksia. Tuossa rankkarit ratkesivat oikeastaan myöskin sun torjuntoihin. No joo, ei siinä, että Ate kanssa on mukava työskennellä ja Upi vielä tuossa valmentajana, niin mikä se ollessa, että pitkästä aikaa taas hyvässä maalivahtivalmennuksessa, tai pitkästä ja pitkästä Oulussa toki oli hyvä myös. Minkälainen oli tuo sun siirtymä rupeama tänne Turun suuntaan? No kyllä tuossa oli, siitä olisi tarina aika pitkäksi aikaa kerrottavaksi, mitä viime kesästä alkaen on tapahtunut, mutta niin, jätetään ne joskus myöhemmäksi sitten. Meillä on tulossa siis Ville Hostikka Special. Tämmöistä on luvassa, sitten kun saadaan Ville oikein kunnolla puhaltamaan, mutta kiitokset tästä matsista. Ihan kaikkea ei pysty kyllä julkisesti laittamaan. Et. Ja kerran vielä kiellon päälle, nyt mulla on vieressäni tässä Kajaanin Crosby, Jarkko Hattunen. Montako kertaa sä oot pelannut SM-liigassa sentterinä? Kyllä se oli ekaa kertaa. En ainakaan muista, että ikinä aikaisemmin olisi. No niin, neitsyt meni. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Kyllä se vähän erilaista on kuin laiturina tottunut menemään. Tunsitko vastuun painavan hartiotasi? Ei mitään semmoista, että kyllä siellä pakit aina auttaa, jos itse kämmää, kyllä sen tietää. Kuitenkin pikkasen enemmän tulee liikettä, sanotaanko niin semmoista organisoitua liikettä, että sun pitää olla myöskin siellä puolustuspäässä, mutta ei se ainakaan sun nopeudessasi niin tuntunut mitenkään painavaa. No ei se sinällä, että vähän eri tavalla joutuu, että ei kärsi luistella koko ajan niin kovaa, että
joutui vähän tarjolle sinne keskelle syöttöä ja ottaa rauhallisemmin. No, se oli kuitenkin ihan hieno debyytti näin sentteriosastolla. Mitä se on, jos pajuja määrää, niin jatkatko mielelläsi? No totta kai, jos sanotaan, että jatkan, niin silloin jatkat. Ei milloin mitään sitä vastaa, ihan mukaan. No, Lukko on kohdattu tässä nyt 3 kertaa pari viikon sisällä ja kovia tiukkoja matsia ovat olleet. Yksikään ei ole päättynyt 60 minuutin aikaan. Onko se niin, että myöskin playoff-osastolla sitten nämä joukkueet ottavat yhteen? No toivottavasti, että kyllä se meille ainakin sopisi, että me on Lukkoa vastaan ihan hyvin pelattu nyt. Että se jotenkin se niiden tyyli kyllä sopii meille.